Tänään olisi aiheena aurinkosähköjärjestelmä asennusmökki tai aurinkopaneelijärjestelmä tai aurinkokennojärjestelmä. Sillä on monta eri nimeä, mutta lähdetään tutkimaan. Eli tommoset saavatin paneelit mä tuonne kaiteeseen kerkisin tuossa asentamaan jo aikaisemmin. Siinä on tilaa tosiaan 4 paneelille. Ne on siellä tällä hetkellä rinnan kytkettynä. Mutta mä kerron noista asioista vähän myöhemmin. Jatketaan. Eli nää on tosiaan tilattu eBaystä. EcoVerti. Tämmönen Solar Expertti. Niin tämmöisestä paikassa tosiaan tilattu eBaystä, niin 100 wattia 2 kappaletta. Ja hinta koko järjestelmällä oli reilu 230 €. Tää näkyy tää säätimenkin paketti. Ja se on tuo, en tiedä minkä takia tuohon tuo LCD on tuossa merkattu. Mutta MPPT, niin tuo on semmonen parempi, uudempi tommonen säädi, ja tämä on huonompi, tämä tämmönen, mikähän tää nyt oli. Eli tää oli tosiaan PWM tämä mun säädi. En tiedä minkä takia tuossa lukee LCD. Mulla on tässä kumminkin varakappale, niin tämän näköinen se on. Eli PWM on tämä, ja tää on sitä vanhaa, huonompaa mallia. Tässä on se nykyaikaisempi, on tuo MPPT, mutta se on monta kertaa kalliimpikin. Ja näissä on se erona, että tällä MPPT:llä on huomattavasti parempi hyötysuhde kuin tällä vanhalla. Sen kannattaisi kyllä laittaa, mutta tää nyt on tämmönen budjettihomma, niin sen takia mä nyt on halvemman setin tähän sitten laitoin. Ja täällä tämä on jo asennettuna ja latautumassa. On täällä tommonen alkuille tommonen normi autoakku vaan, mutta sekin vaihtuu, kun mä saan tätä järjestelmää vietyä eteenpäin. Eikä tuossa näkyy, lataa 0,4 A. Siellä näkyy voltit ja lämpötila. Ja mä tänne kerisin valokkia ja kytkeä tuosta vaan napsastaan, niin tänne syttyy valot sisälle. Ja näiden takiahan tää tänne tulikin niin kuin pääasiassa näiden valojen takia tuo. Tää järjestelmä. Tää mennään jos kattaa niitä kennoja nyt vaikka seuraavaksi. Tai paneeleita. Käydään katsomassa niitä. Ja nämä kaikki on vielä vaiheessa täällä näin, mutta tää sen näkee, miten nämä on asennettu. Tää näkee, että mitä nämä on, niin nämä paneelit. Eli saa vati 18 voltti. Ja nämä on nyt rinnan kytkettynä. Eli amperit nousee, mutta voltit pysyy samaan. Eli sen takia pitäisi käyttää paksumpaa piuhaa, jos näitä kaapelit pitää olla paksumpia, jos laittaa oikein monta paneelia rinnan. Mutta se on tuolla mun säätimellä, niin ei ole järkeä kytkeä näitä, tai ei pysty kytkemään näitä paneita tosiaan sarjaa, niin on pakko laittaa rinnan. Mutta jos siihen MPPT:hen vaihtaisi, niin sitten kannattaisi kytkeä nämä paneet tosiaan sarjaa. Niin saisi amperit pidettyä alhaalla ja voltit vaan nousisi. Niin. Ja sitten olisi vielä parempi hyötysuhde noilla kaapeleillakin. Tai ei ottaisi mitään kaapeleitakaan vaihtaa. Niin. Ja tosiaan tämmöinen siinä on tällainen systeemi.
Ne on kiinni tämmöisillä mukana tulleilla tuommoisilla alumiinin palasilla. Ihan tukevasti näillä tuli tänne, että ei ne oikeastaan heilu mihinkään. Ja tosiaan nämä on tää nyt rinnan kytkettynä. Kaksi kappaletta. Elikkä tulee molemmista plussat ja miinukset. Ja sitten ne on vaan yhdisty tässä kohtaa. Elikkä ne on rinna. Ja jos ne olisi niinku sarjaa, niin tämä menisi toiseen tonne paneeliin. Sitten tulisi hyppypiuha näiden kahden välille, kahden paneelin välille. Laitetaan vaikka miinus tänne, hyppypiuha ja täältä sitten plussa. Esimerkiksi. Jos tämä nyt kytkisi tästä näin sarjaa, mutta mulla nyt ei semmoista säärintää ole, että se olisi kannattavaa. Jatketaan tästä nyt eteenpäin. Ja nämä on siis kaikki väliaikaisia nämä. Ja niistä nyt ei kannata murehtia tässä vaiheessa. Mennään katsoa, että minne nuo piuhat tuolta sitten meni. Elikkäs ne ilmestyi tänne. Sitten mä porasin tuonne reiän noita kaapeleita varten. Tulee täältä läpi. Tuolta. Elikkäs nämä kaksi kappaletta. Ja ne tulee tänne. Näihin kahteen ekaan. Eli tosiaan. Noihin tulee nuo. Ja näihin tosiaan kärsii koskea ihan nyt vaan niin mataa tuo jännite. Jos on 100 volttia, niin sitten mä en välttämättä koskisi nää noin. Eikä sinne tuli. Tuossa se näkyykin. Ootas, saatko tänne valaistusta. Siihen tuli paleneiden plus ja miinus. Tähän seuraavaan tulee akku kiinni sitten. Plus ja miinus. Ja tästä voisi pistää valoille, mutta mä laitoin tästä se valoille tosta kohtaa vaan. Että saa tämän kytkimen kautta ne. Hyvin laajettua. Mä tosiaan tästäkin ne voisi vetää. Mä tässä on sitten maksimissaan se. Tää on 20 amperin säädi. Eli tähän voisi pistää maksimissaan 20 amperin kuorma. Tuohon noin. Eli jos pistää vaikka inverteri, niin sen pitää pistää tuota akulta. Mutta joo, jatketaan nyt tätä hommaa. Eli tästä ne menee sitten akulle nämä piuhat. Täältä näin menee. Ja menee tuolta menee. Ja ne menee tänne. Eli tässä on perus tämmönen joku vanha autoakku. Minkä mä tätä äkkiä vaan löysin, mikä oli toimiva, niin tosiaan sen tuonne kytkin ja akustohan tulee tänne sitten. Se, no oikein kunnon akusto, niin tuo on vaan tuossa nyt väliaikaisena. Tulee jotain AGM-akkuja tänne näin. AGM-tyyppisiä, niin. Se oli kumminkin siinä se, että se on näin simppeli homma. Siellä se latailee koko ajan. Ja jännite on 13.9. Katsotaan nyt näitä kytkentäjuttuja. Minnekähän mä pistin ne manuaisin? Tuenkohan mä tänne? Joo, niin ne on tässä. Tutkitaan näitä tästä vähän sen vielä. Niin. En mä tämmösiä kattonut ollenkaan asennusvaiheessa, mutta tässä vaiheessa nyt on hyvä kattoa. Elikkä tässä on näiden paneiden kytkentä. Elikkä sarjaa tai rinna. Ja sarjan kytkennässä voltit kasvaa, mutta amperit pysyy samana.
sitten rinnan, niin voltit pysyy samana, mutta amperi kasvaa sitten. Elikkä näissä on niinku, se on vähän niinku plus miinus nolla. No, riippuu vähän, että säätimestä kummanesta kantaa niinku valita. Mutta molemmissa on niinku omat hyvät puolensa ja huonot puolensa. Mutta tuolla mun säätimellä mun on pakko laittaa nämä rinnan. Kun tuo ei tue niin korkeata jänniä, että tuo mun laitos niin halpis. Mutta jos mulla olisi se MPPT, niin ehdottomasti laittaisin sarjaan nuo kennot. Sitten joo. Jatketaan tästä. Ja täällä on jotain asennusohjetta. Tämmöstä. Ja tossa on niitä kiintispalojen laittoa. No niin, no sitten päästään tähän asennushommaan. Elikkä täällä on tämä. Ekana pitää tosiaan kytkeä tuo akkuun kiinni. Ja siellä piti muistaakseni olla vähintään 10,5 volttia, että tää toimii. Elikkä niinku aivan tyhjää akkua ei voi tähän kytkeä, että siellä pitää olla jonkun verran kumminkin virtaa jäljellä. Elikkä eka kytkeen tää se akku tosiaan tuohon keskipaikalle. Sitten seuraavaksi kytketään nuo paneelit tuohon vasempaan tuohon terminaaliin. Sitten niiden jälkeen tänne voi kytkeä tuo joku kuormituksen. Miten tässä on väärinpäin muuten nuo? No joo, mutta eihän nyt ole väliä. Tuossa on väärinpäin merkattu näköjään nuo vaan tässä. Mä tosiaan tähän tulee sitten. Tässä on load. Tässä on tossa kohtaa. Elikkä tähän tosiaan tulee sitten vaikka justiin nuo valot tai mitä tahtoakaan, mutta mähän pistin niitä sivuissa oleviin paikkoihin ne suoraan. Ja jos pistää inverteri, niin sen pitää pistää suoraan akkuun, koska tuo säädi ei tue tiettyä isompaa kuormaa, niin se hajoaa siitä niin. Tai ne riippuu onko suojia, mutta voi hajota. No tosiaan tästä nyt näkyy tämä kytkentä, ihan tämä oikea oppinen. Niin hyvähän tässä vaiheessa näitä on katsoa tosiaan. Eli siellä tulee nuo paneelit. Tuon ensimmäiseen, toiseen tulee akku. Kolmanteen tulee esimerkiksi valot. Sitten suoraan akkuun tulee inverteri. Ja sieltä lähtee sitten muille noita. Ja täällä on näitä näköjään noita sarja- ja rinnankytkyjä tosiaan, mutta näissä nyt ei pitäisi olla mitään ihmeellistä. Ja tässä on jotain tämmösiä. Jos mitä haluaa tarkastella, sitten kennojen kuntoa. Ja tosiaan tämä on se säädi. Se mun on tuo CMG. Elikkä tuo on se tosiaan se vanha-aikainen systeemi. Nykyään kaikki suosittelee sitä MPPT:tä ja kennot sarjaa. Tai nuo paneelit sarjaa, niin saa paremman hyötysuhteen tosiaan. Ja voi käyttää halvempia kaapeleitakin sitten. Ei ajattelu ihan niin järeitä kaapeleita. Mutta joo, eipä tässä varmaan mitään se ihmeempää oo. Joo, ei mitään sen kummempaa. Noin semmoset systeemit. No tosiaan tuo EcoWorthy, niin tuolta mä tilasin ne ja reilu 230 euroa toimitettuna.
200 wattia koko asennussarja. Tai kaikki ne asennussarjoineen ja kaikki niin kuin oli mukana. Tää säädi ja kaapelit ja sun muuta. Ainoastaan itse piti hommata tuo akun kaapeli, mikä tänne akulle menee tuo. Niin. Ja tuokin oli halpa piltemässä. Oliko tuo 4,5 millistä, niin se oli justi oikeeta tuohon tarkoitukseen, niin ei ollut kuin joku 25 euroa ehkä. Mutta juu, semmonen järjestelmä tässä. Tää nyt on vielä vähän tämmönen patentti, mutta tuota... Kyllä tää toimii jo ihan selkeesti. Tuossa akussa oli 12,5 volttia, kun mä kytkin, ja nyt siellä on tuo lähemmäs 14 jo, niin kyllä tuo toi. Mutta joo, siinä se oli. Jos tulee kysymyksiä, niin pistäkää vaan kommenttia. Mä kyllä vastailen. Mä tykkään videosta ja tilaa kanava, jos kiinnostaa nähdä jatkoskin näitä mun virityksiä, vai miten näitä nyt voisi sanookaan. Mä pistän ton linkin eBayhin, vaikka tonne descriptioniin, niin pääsee muukin tilaa tämän saman setin.